Tää oikeestaan, mä voisin olla nokkela jättää. Mikäs? Oliko mulla tässä pelissä ne musiikki? No pois. Okei, mikä tommoista ääntä aiheuttaa sitä, että onks noi vaan jotain ihan ensi ambientia, niin mitkä tulee ihan randomilla jostain, vai pitäisikö noista pystyy päätteleekin jotain? Se on oikeastaan aika siisti, jos niistä oistaa tällaista niinku ihan... Tai se niinku oikeesti tarkoitaskin jotain ihan vaan sen sijaan, että ne tuli sellainen silloin tällöin säikyttää pelaajaa. Mä yritän tätä vähän liian vaaralliselta. Joo. Kaivan alaspäin. Tehkää niinku minä sanon, älkää niinku minä teen. Ja. Noi. Perinteisen tyyliin, niin pitänyt taas yhtään kirjaa siitä, että kauanko tässä on nauhoiteltu. Vois kohta vaikka tarkistaa sen, että paljonko mulla on vielä tilaa, ettei niin kun toi nauhoitus lopu silleen kesken lauseen. Ja sit mä oon vielä tunnin eteenpäin sitä pelannut ja... No, tietähän se mitä sit tulee, että se on vähän niinku niitä alkupäin episodeja, tää ihme hyppy, kun onnistuin poistaa ton savein. Tähän, jos mä olisin oikean nokkela jätkä ollut, niin mä olisin ton kohan louhinut auki tuolta tätä lasikattoa asettaessa, mut ei maistunut. No mut joo, ei se niin. Justiisa. Miten saa se ehkä ollakin tolleen, niin ei se silleen haittaa. Kyllä mä tän varmaan tuon aukosemaan jossain vaiheessa kuitenkin, niin sama kai se nyt on tässä vähän alustavaa hommaa tehdä, niin kauan kun hakussa riittää virtaa noin. Oliks mulla toista hakku? Oohon! Nättiä, nättiä. Tai melkein kuin se olisi suunnitellut tämän koko homman. Tuossa on, kun tulee ihan eläimellinen duuni repäsä toi koko... Seinä oikeus mua niinku kattokorkeutena nyt tää, mikä tähän on asetettu, et... No se on sit sen ajan murhe. Oikeastaan voisin tässä vaiheessa jo vähän mittailla tälleen ulospäin tänne, elikkä mä nyt on sulle tossa kohtaa, eli... Hetkinen, mä oon tässä nyt ihan reunalla, elikkä toi on käytännössä se, minkä kohdalla mä oon, elikkä 1, 2, 3, 4 ruutuu tänne päin. 1, 2, yritä 2, 3, 4, noni, eihän se ollut niin vaikeeta. Ei. Ja... Paitsi et vituuksen se meni. Toi on varmaan pois noin, tässä tonne seinään asti. No nii! Siis vaan meikäläinen onnistuu tyrämään tällaista, siis raa. Pitää toivoa, että toi kyykkynappi ei mene pettämään. Mitä hyvä sä tiedätkin, nyt, just nyt et petä. Toi kyykky nimittäin ei aina suojaa tuolta reunalta tipahtamista, mikä on kyllä ehkä sinne se taas niin kuin kädenojo sinne realismin osastolle, mut ei tällä pelillä muutenkaan mitään tekemistä realismin kanssa, et mä huutasin kyllä ennemmin, että bugi, korjaa koodis notch. Niin!
valoja. Pitäisiköhän niitäkin kylvää ennen kuin tästä pumppaa joku zombipirulainen esillä. Melko liberaalia valoja en asettelemista. Noni. Noi. Aika tuli hyvä. Ja no tavallaan mä ehkä syytän tässä siitä, että mä välillä kohdellaan tämän kuutioiden kanssa on se, että kun toi Frapsilla kun nauhoittaa tuossa taustalla, niin tää ikään kuin kärsii sitten niinku ihan snadista lagista tää peli. Elikkä mä oon vaan niinku niin nopea, että rupee tää niinku paikallisella koneellakin pelattu peli, niin pienikin lagi rupee häiritsee. Seli, en vaan osaa. Pop. Mä katsoin, että tuo on joku superluunako menossa. Joo. Ja sitten jos... Jaha, hetki pieni. Fraps on se vaan hieno ohjelma. Tossa saattaa ilmeisesti tulla jotain... kuva- ja äänisynkan menetystä niin kuin ihan snadia tuossa äsken, että ilmeisesti vähän pitää niin kuin jotain pieniä pausseja pitää aina silloin tällöin tämän nauhoituksen kanssa tai niin kuin katkaista ja ruveta sen jälkeen uudestaan, niin homma toimii. Joo. Nyt kun tämä on tiedossa, niin en muista kuitenkaan ja helkutti, että myös katoin tässä. Näin. Tästä kun mennään eteenpäin muutama ruudun, niin... Tässä. Hyvä. On siinä vielä toi lasin päällä. Tosta noin. Sitten ehkä tässä on vielä ainakin 2 tai 3 ruutua. 2 ja... No vielä on 1 ruutu. Noin. Noin, ja tästä voi vetästä tonne seinään asti. Nättiä. Kivet loppu. Noin. Plomp. Tän. Tää on taas ihan eri maailmassa pelaa, kun nyt toi framerati taas on tällainen niinku hakkaa kiitävästä 60 rajaa. Et... Ihan kuin eri peli. Ja se on vaan jännä, miten paljon se ratkaisee tota... pelattavuutta. Hii! Noi! Ah, sit vaihtui biisin näköjään johonkin vähän... asteen pari synkempää. Ei, se toki mua haittaa. Onks mun paljon tää? On. No niin, siis taas ruvetti tonne 30. Voi helvetti Fraps, miksi sä teet tota? Se on kuitenkin pois päältä se nuppi, että... se rajoitas ton framerateen tohon. Tää on... Tää ei oo nyt vaan suorastaan mun mielestä mikään miellyttävä tällä. Mä nyt valitan taas hirveästi. Ja se on pakko taas laittaa lisää postia tonne... mikä sen firman nimi nyt olikaan, jota Frapsia tekee, että... korjatkaa koodinne sää. Eipä sit on toi Frapsi kyllä niin kuin yllättävän laadukas softa. Aha. Ja tilastotietona toi 30 frame sekunti
freimiä sekunnissa nopeus taas lähti. Ja tuli takaisin. Mitä tää nyt oikein arvoa? Et ihme tommoista jojo-tyylittelyä nyt toi... ...touhuilu. Mikä? Missä? Jessus! Ah! Voi helvetti, että säikähen. Että oliko tuo nyt kivasti tehty niin? Jos mä menen tähän ihan reunalle. Hyppätkö alas? Jik. Itse asiassa oli ihan hyvä pointti, että se nyt meni tohon niin. Vai että se kyllä... Voi... No ei se to... Mä en suostu uskomaan, että se on niin hyvä tekoäly. Noni. Niin, mussun. Niin, et pääse tänne. Niin. Tai kyllä se varmaan, jos osaa tosta kiipeä, jos osaa sivuttain tulla, niin sitten, mutta... Mä luulen, että tää ei osaa tulla kuin suoraan päin. Ainakin se niinku katsellaan aina kattoo... ...suoraan päin. Mä oletan, että se ei osaa silleen... ...etsee niinku kiertoreittiä mun selustaa. Niin, vähänkö sua hajottaa nyt pikkunenkin? Ötökkö siellä, kun et pääse syömään mua, niin. Joo. Niin, mutta tää onkin sitten ihan asia erikseen. No, siellähän viuhtoo. Siinä on vaan se tää kana, et se ei todennäköisesti... ...hirveen pahasti minua tuu satuttamaan. No niin, joo, siihen laitetaan kivi. Siinä on vähän taas auraamisen paikkaa. Mä ajattelin, että jos mä tän kerroksen niinku aika lailla pyhden tohon viljelylle, ja ton yläkerran vaikka silleen hiljalleen muuten pelkästään tohon... puun viljelyyn, niin en mä nyt oikeastaan ne ton viljan kanssa ihan hillittämiä tiluksia tuu tarvimaan, että jos tästä rakentaa semmosen aika lailla niin neliskanttisen hiljalleen, niin tulee varmaan riittämään ihan hyvin. Nyt kun mulla itseasiassa, hetkinen, se on muuten päivä valkeneen, että nyt vois käyttää sen hyödyksi hakea vaikka sitä lasia ja sit laittaa ton yläkerran kuntoon, ja sit voi näitä kerroksia silleen ihan kaikessa rauhassa työstää. Eiks ois ihan hyvä silleen? Ja vaan lasit mä työnsin tänne. Tiettyhän mä voisin tän tehdä näinkin. Häh? Siis näin. Hapsan saa. Bää!
vittu tää kyllä tulee syömään talas. Ja sit mä varmaan jossain kohtaa tuun... Mä veikkaan kyllä, että sitten kun mä saatan niin kun... tämän mun suuren linnutusvision